No niin, tehdään taas testimaalailua välillä. Mipa Superblackia edelleen. Tohon mä sekoittelen nyt. Tehdään niinku 3 eri ja tulo noin 5% ohennusta ekaa. Tokaan tuloa sitten. Mitähän mä suunnittelin tonne? No mä selvennän ne sitten vielä, mutta tokaan tuli 20% ohennusta. Ja sitten yksi, mihin ei tule ohenninta ollenkaan, niin vedetään kaikki eri paikkoihin ja katsotaan minkälaista pintaa tulee. Ja edelleen käytetään tuota uutta RG5 ja 2 paaria painetta, niin sillä lähdetään liikkeelle. Tossa on 20 rossalla roskia, siellä vähän on, mutta ei haittaa, ettei oo niin tarkka juttu tämä. Sitten on näkyy 5%. Siinäkin on vähän roskia pinnassa, mutta ei mitään. Sitten siinä on ohentamattomana niin aika tommoista karheata tuli. Se on vaan tommonen äkkiä hiottu pöydän kanssa, mutta on vähän tommonen näistä sanoisin kyllä, että tää on parasta. Tuolle Devilille tää 20 pinnaa ohennusta. Ei oo kyllä niinku appelsiinia juurikaan.